Tuleeko? Joo, No niin. mitäs me ollaan? Täällä ollaan junassa matkalla moottoripyörämessuille. Kyllä. NKR edustamaan. Jami meni juuri kuselle. Olemme saapuneet Helsinkiin. Kyllä. Pyrylä on Fleda aivan sotkossa. Vililläkin lippalakin väärinpäin. What is that? Kunnon muna. What is that? No niin, Helsinkiin saavuttu ja nähty. Tuolla on kauheasti tummia tuolla. Mä oon laskenut jo 18 D. No Vili söi meidän kaikki ruuat jo. Vilipopsi pikkupizzat menee. Meillä oli ruokaa. Korkein. Kyllä. Joo, huomenna messuun. Yeah. Helvetti joo. Jos tässä nyt ei mitään mielenkiintoista tapahdu, niin nähdään siellä. Kyllä. No niin, nyt tapahtuu mielenkiintoista. Leikataan Vilin saatanan Fledaa. Helvetti joo. Okei. Mitä se Vili uittaa? Tällä pojalla ei oo hiuksia päällä. Tää on vitu harvat hiukset tällä. Ei ota mintis. Joo. Nyt on vaan tukka vitu. Äläpä nyt saatana, kun mä kokkeilen sitä. Oh yeah! Oh, tästä tulee vittu näyttely. Shake them titties! No, Vili ei suostunut kuvaamaan, niin väittää katsomaan minne me eksyttää. Sinne mä mennään. Täällä jumpat soi. Siellä on järjestyksen valvojakin siellä. Oho, kato, sähkövalvoja. Oi, kato, siellä meni joku. No niin, mä oon nyt eksytty. Me ollaan jossakin tämmösellä. Tuolla oli kauhia kasa niitä. Nyt me ollaan pimeällä kujalla ja tuolla tulee vastaantulijoita. Saa nähdä, saadaanko puukosta. Täällä on roskiakin ympäriinsä. On tää kyllä likainen kaupunki, herran jumala. Eikö täällä oo katutyöntekijöitä muuta kuin huonia? Jerkse Kinges, kyllä. Tää on tämmösiä paikallisille kotoa tuttuja maalauksia. Kauhia täälläkin. Ei muuten varmaan omia pyöriä. Okei, let's go explore. Nyt me siirrymme pimeälle. Oi, sieltä tulee. Käännetäänpä ympäri. Me ollaan Vili Lapissa. Ei kun... Herra Jumala! Kauhia rallia. Kauhia kepit. Oho, nyt mä mennään kävelle tuonne tielle. Löytyyköhän täältä neuloja? Täällä on kaiken näköisiä sotamaalauksia ikkunoissa. Mikä? Ei kun onko toi? Missä? On se Aaper. Ei, mikä tuo? Ruma kuin saatana se ainakin. Kurkakkaapa tuonne. Mennään alikuuluu alle. Mitä? Siellä on manneja. I know a drug deal when I see one. Jaa. Alo, mitä junaa? Mitä vittu? Vittu Maija! Tuo Maija! Kauhia kyytiä tulee. Kato vittu näitä ylinopeita täällä vittu. Mitä tuokin kiitää nyt saatana? Kato! Joo, kohta saa ajaa morasta. Kato. Jeep! Jeep! Look at that beautiful Jeep! Eikö tuo Jero? Oho. Mitä? Mitä? Jingle baby. Mitä? Jingle baby. Oh, ching dong, very good! Drug deal going on here. Okei. Anna akkoja, ei nämä oo mitään. NKR:n aamukeittiössä tapahtuu. Vili. Pyry täällä äppöilee ja... Onko mautko Villa? On. No niin. Kahvi ei. Kahvi on pahaa. Vili sen keitti. Jumalauta Vili. What do you? What do you? Joo. Vittu juoksee sitä. Palaillaan kohta. No, nyt ollaan saavuttu MP25 messuille. Katsokaa tätä kaunetta. Täällä on tää Duken paska. Ei näitä kannata kahtaa. Ei ne hiikkää. Joo. Kato, tuolla on. Täällä on semmosia mopoja. On se kyllä joo. On nämä uudet kaverit kyllä ihan seksikkäitä.
lähdettiin joneeksi. Tätä ching. Joo. Pitäisikö olla tämmönen VM-ksi järsyt? Ching. Where is the exhaust? Katsotaan kun leiviä tähän nää teepalat mulle. Aha, very fat nigga. Sekä VM-ksi settiin. Oh yes. Miksi näin kaikille vaan omia palloja? Helvetti joo! Historiakirjoihin. Tilanne on 1-1. Molemmilla tärkeä ottelu. Ranatreilla Racing on yhdellä voitolla johtajalla. Ämöstelemään. Nyt on äppeet moloisteltu. Bomboklat. Näitä tulee miljoona. Ihan miljoonassa. Tää on porno. Kyllä kimeeltää. Kuusi päivää. No.